Erittäin hyvää päivää, syksyistä päivää arvotilaajat ja YouTuben katsojat. Tänään meillä on taas uusi joukkue ja jakso 3 vuorossa. Takana näette Metro Areena, sinne ei päästä vielä. Mutta Tapiola kakkosessa meillä on Kiekko Espoon naiset ja käydään katsomaan miten niiden pelipäivä toimii. Mennään katsomaan. 무슨 얘기 하든지 Let me like you do hold me 이거 듣는다면 단지 안 call me 매 순간 sweetly ay. 하루 종일 sparkling ay. 너의 눈빛에 babe Dive in, dive in, dive in 너는 마치 케이크 부드럽고 달콤하게 나의 여기 babe 잠깐 멈춰 wait 사진 하나 chief 나와 함께하는 이 시간은 내겐 perfect channel 위로 cheers 다음 페이지로 넘어가면 우리 wave I don't wanna chill, I don't wanna wait 더 이상 숨기지 않아 나의 맘을 take it Goodness, he's so sweet like apple pie 기대돼 take a bite Sweet like me, oh my 들어와 들어와 좀 맛해 들어와 들어와 좀 맛해 Sweet like apple pie 기대돼 take a bite Sweet like me, oh my 들어와 들어와 좀 맛해 It's so tasty got me looking so crazy Sugar so sweet my baby Nyt ollaan saatu piinapenkkiä ensimmäisenä Kiekko Espoon naisten päävalmentaja Kassu. Niin ihan ensimmäiseksi, mikä fiilis alkaneesta kaudesta ja tästä pelistä? Ihan hyvä fiilis. Aurinko paistaa vielä ja päästään pelaamaan, niin sehän on aina kiva. Et innolla ootan ton illan koitosta. Onko se peli kehittynyt taas viikon aikana? Päästään ulos mittaan itseään. Teillä on kausi lähtenyt aika tehokkaasti käyntiin. Viime viikolla tuli kauden eka tappio. Millainen fiilis siitä ja kopista ylipäätään joukkueen? Kyllä se oli aika herättävä kaikille. Et ei riitä, että ilmestytään vaan paikalle, vaan että pitää tehdä se vaadittava työ aina. Et oli hyvä herätys koko joukkueelle ja valmennukselle. Ja niin opittiin varmasti siitä paljon. Tänään Roki vastassa. Millaiset odotukset? No, tulee varmasti kamppailu. Tosi kova kamppailu ole et lähtökohtaisesti sitä omaa peliä, että siinä meidän pitää pystyä parantamaan tosi paljon sitä peli-ilmettä, niin ne on ehkä ne, missä ne suurimmat ajatukset tällä hetkellä on, että saa pumpattua ryhmän tuo kopissa sitä, että on sit valmiin pelaa, kun limppu tippuu jää. Joo. Teillä on Kiekko Espoolla aina ollut aika menestyvä joukkue naisissa ja tälläkin hetkellä voidaan puhua pienimuotoisesta dominoinnista, niin tuokse tuohon joukkueeseen jollain tavalla sellaista enemmän virtaa, kun tiedetään, että ollaan kumminkin laadukas joukkue. Teidän jengihän on rakennettu tosi hyvin. Se tuo varmasti ja se tuo niin kuin arkea sitä laatua tosi paljon. Et siitähän se kaikki sit koostuu aina, että miten se arki pyörii siellä. Et se Sami Haapanen, joukkueen päävalmentaja, niin se on monta vuotta ollut rakentaa ja saanut sit siihen semmoisen, mikä se nyt on, omakotitalo kun rakennetaan, niin se peruskivi on niin kunnossa, että sieltä se varmasti kumpuaa. Hyvä. Iso kiitos tästä ja tsemppiä peli ja kauteen. Kiitos. Hyvät naiset ja herrat, nyt me ollaan saatu videolle Kiekko Espoon naisten kapteeni Reetta Valkjärvi. Mikä fiilis? Hyvä fiilis tästä videosta vai pelipäivästä? No vaikka molemmista. Hyvä fiilis molemmista. Hyvä. Tänään Roki. Joo. Millainen fiilis pelistä? No hyvä fiilis pelistä ja ehkä viime viikonlopulta hävittiin Kalpalle vieraissa, niin jäi vähän sellainen odottava fiilis seuraavaa peliä kohti, että tänään halutaan varmasti ottaa voitto kotiin. Joo. Millainen se oli se eka häviö? Teillä oli alkukausi lähtenyt aika hyvin ja musta tuntuu, että tässä sarjassa tiedetään Kiekko Espoon laatu. Niin millainen se eka häviö oli? No kyllä se tuli ehkä sinänsä hyvää paikkaakin se häviö, että kyllä se peli on ollut kuitenkin vähän ailahtelevaa siellä, että tuloksellisestihan ollaan onnistuttu alkukausi onnistumaan hyvin, mutta se myös sitten tietyllä tapaa herättää sitä, että siellä pelissä on kuitenkin paljon asioita, mitä pitää korjata, mitä pidemmälle tätä kautta mennään. Hyvä. Mulle ei varmaan tähän hätää on muuta, mutta jos haluat käydä juokseen, niin käy juokseen, mutta kiitos tästä. Me tullaan häiritsemään sitten lisää. Hyvä, kiitos. Kiitos. Sitten me voidaan käydä kattoo, mä kuulin huhu, että tuolla pallorinkin menossa, niin mikä on kaikista yleisin
joka ikisessä jääkiekkojoukkueessa tehdään pallorinkin ennen peliä, niin käydään katsoa, jos me löydetään se tuolta jostain. No niin, käydään vähän tsekkaa. Täällä on venyttelyt käynnissä. Käydään vähän kiusaamassa. Eikö se ole kumiukko? Tuosta kiusaa. Joo. Tuolla on venyttelyt täällä käynnissä. Mä käytän tän ajan tosi hyödyksi. Joo. Millainen fiilis sulla on tästä kaudesta? Tästä kaudesta. Tähän mennessä. Hyvä fiilis. Musta tuntuu, että meillä on aika hyvä, mikä se on, buuki joukkueessa. Kyllä sen on huomannutkin tossa ehkä tuloksestakin. Niin, se on kyllä ihan totta. Sä oot aika pitkään pelannut Bluesissa kautta Kiekko Espoossa. Aika pitkään. Olisiko junnuvuodet tuolla Pelikansissa mennyt? Joo. Mä oon tehnyt pelaajakatsaukset hyvin tossa ennen kuin tiesin, että kun mulle tulee, niin millainen paikka Espoo on ollut? Toinen, minkä takia on tänne jäänyt ja tehnyt tästä kodin on se, että millaista meidän arki on. Ja se, että pääset kaudesta toiseen harjoittelee Suomen parhaimpien pelaajien kanssa. Toki pelaajat aina vaihtuu ja näin, mutta tavallaan se harjoittelu niin on tosi hyvä täällä. Millainen teillä on periaatteessa normaali? Puhutaan Auran liigassa, niin voidaan puhua melkein ammattitasotoiminnasta mun mielestä. Niin, millainen sun arki pelipäivä on? Ihan perus. Tai eihän te pelaa arkena. Mutta No ei hirveästi pelata, perus pelipäivä. Miten se pääsääntöisesti menee? No, riippuu vähän kelloajasta. Meillä on jonkun verran vaihtelee peliajat, mutta herää aamulla. Mä usein syön aamupalan siinä ja sitten vähän riippuen myös, että millainen viikko on ollut, että lähteekö ihan hikoilemaan aamulla vai meneekö sitten semmoiselle happihyppelylle enemmän. Että jos on yleensä tosi aikainen peli, niin sit varsinkin tulee semmoinen pelkkä ulkona kävely ja paikkojen ajatusten herättely. Joo. Sitten kotiin ja sit mä aika usein siivoon vähän se. Onko se tärkeä pelipäivän rutiini? Siivota? On se kyllä. Ja siinä saa käydä musat korville ja siivoa vähän sen ja Saako siinä fiiliksen peli? saa, jos on hyvät musat. Ottakaa koppi, hei, kaikki junnutkin siellä, niin siivotkaa arkisi. Palataan vähän snadisti viime kauteen. Joo. Finaaleissa HIFKille tappio. Joo. Millainen teidän matka sinne oli ja millainen sarja se oli? Meillä oli aika nousujohteinen kausi ja saatiin viime kaudella pari hienoa paluumuuttajaa takaisin joukkueeseen ja sitä kautta tuli sitä aika viime hetkillä paljon kokemusta joukkueeseen lisää, mutta silti meillä oli paljon nuoria pelaajia, ketkä sit kauden aikana pysty tekemään sitä semmoista läpimurtoa ja nousee esiin siellä. Niin oli sinänsä tosi nousujohteinen kausi, mutta sitten eihän sitä viimeistä, mitä siinä finaalisarjassa olisi vaadittu, niin saatu enää kaivettua esiin. Vitsi, mulla oli just äsken yksi hyvä kysymys, kun mä unohdin sen. Mulla on liian ADHD-aivot tähän hommaan. Oi. Mut mä veikkaan, me missattiin pallorinki. Mä uskon, että se oli tossa kyllä jo. Mut tossa näitte pienen katsauksen siihen, miten naisten liigas tai Auran liigas hoidetaan homma. Niin siinä otetaan oikeasti nopeuttaa ja oikeasti tätä lämpöä. Ja tästä tehdään kunnolla. Ja toi, mitä ne teki loppuun ennen kuin lähti koppiin, mun mielestä toi on hiton leija. Niin, täällä on jäälämpö käynnissä. Huomaatte varmaan, että täällä on meininki. Mutta katsotaan, Kespolla on hirveä pumppu rakennettu tähän. Et mä veikkaan, että mun tulosveikkaus tähän peliin 10-1 kotijoukkueelle. Vähän raaka, mutta tää tehdään duuni. Et ei ihme, että puhutaan Kiekko Espoo, että puhutaan menestyvästä joukkueesta. Se tulee ihan tuolta työn takaa. Mut pakko mainita tähän videolle. Pääsitään vaihtoaitioon, niin mulla on snadisti semmonen liigan toimittaja olla tässä, että tässä on aika hyvä fiilis tällä hetkellä olla. Mut tässä on vastaaja Rogi Rovaniemelle tullut. Ja pikku altavastajan ehkä tänään, mutta ei se mitään, varmasti antaa kovan vastuksen, mutta kyllä Kiekko Espoo on vahva. Ja totta kai kun niillä ollaan kuvaamassa, niin niitä on fanitaakin tänään. Mutta aika riisti. Tää on hemmetin hieno. Mulla on etuoikeutettu olo, että saa olla täällä. Ja saan olla tässä nimenomaan seuraamassa, miten näiden pelipallo menee.
Niin, on nättiä. Kiitos kun olette messissä. Sliding around like a rain for a tank in it. I've been clearing space for me, I've been feeling great lately. Everything I'm touching now, it's been on way to me. Yeah. I'm just trying to take it in. Say she done making friends, through with it. Talking about she craving it, she just wanna take it in. Okay, she bad, but I think we better stay friends. Look at what I'm doing now, I've been on this labor shit. If the shots is going in, niggas know I'm taking them. They hate to see me score again. I've been doing war within, I just want the glory, friend. See that expression on your face is so valid to me. Why so serious? Niggas gotta deal with it. Heavy on that chill shit. I've been up recording, know the money tree, leaves falling. I don't know what boredom is. Stealth when I slide through the town with who I build with, who I run the field with. I'm staying safe with children. They call it needed letterman. I be serving quotes, it's not a better man. It's the regiment. What I'm doing now, nobody can. Yeah. I be on a job of late. I be running plays on the way, baby, oh me. I be on a job of late.
I be on the go and it's up, no slow. I been counting paper on the plane. I been running plays on the way, baby, oh. Running overtime, you late. I be on the go and it's up, no slow. Me down. I've been feeling great lately. Everything I'm touching now, it's been on way to me. No, no, no. Down. Hyvät naiset ja herrat, me ollaan taas saatu haastatteluun joukkueen kapteeni Reetta Valkjärvi. Ensinnäkin onnittelut voitosta. Mitkä fiilikset ja pelistä? No hyvät fiilikset, että saatiin se mitä haluttiin, että voitto ja vähän ehjempi kokonaisuus sitten se tohon. Se oli aika suveneeri mun mielestä. Mun on pakko nostaa hattua. Teillä on ihan älyttömän hieno jengi. Kaikki duunia siellä ja älyttömän määrä. Ja teistä niinku huomaa sen, että teiltä on hitsattu yhteen. Sen huomaa tuolla katsomosta ainakin. Ja onko se on joukkueessakin semmoista? On ja kyllä sitä nyt painotetaan erityisen paljon, että halutaan ne työhallarit jalkaa ja mun mielestä tänään varsinkin koko joukkue toteutti siellä. Et meillä on ollut tosi hyvin niin treenikaudessa sellaiset, että tehdään hyvin hommia näin, että se ei vielä siirtynyt kaukaloon, niin tänään oli vähän näkyvissä katsomoakin. Joo, se työmäärä on oikeasti, sen näki, jokainen teki sen duuni. Ja Roki iski alkaa, kasasitte sitten sen jälkeen. Oliko se sellainen shokki alku vai oma peli vaan? Ei, siis meillä oli kuitenkin siinä aika hyvin hallussa se peli ja Rokin maalia lukuun ottamatta, että sieltä tuli yksi läpiajo muistaakseni, tai puolittainen sellainen. Ja tavallaan, että meillä oli kuitenkin se peli niin hyvin hallussa hommaa, että kyllä se palkitaan kohta. Meillä ensi viikonloppu on kova viikonloppu edessä, lähdetään Kuopioon Kuortanen reissuun ja tavallaan hyvä vauhti siihen, toki huomenna ei ole peli, että päästään sitä alkuviikosta työhallarin päälle ja sitten sitä ensi viikonloppuun kohti. Joo. Pakko käyttää hyödyksi ja kysellä, onko teillä monta kertaa viikosta käyty treenaa? Vähän vaihtelee. Meillä on niinku aamuharjoittelua 2 viikossa ja sitten 4 kertaa viikossa. Tai se on joka toinen viikko, 3 joka toinen. Sitten se vielä riippuu siitä, että ihan kaikki ei pysty aamuharjoituksia esimerkiksi koko päivä töissä ja näin, mutta mitä siitä tulee? Mutta niin kuin huomaatte nyt katsojat, että täällä naisten liiga, pitääkö nykyään sanoa Aura-liiga. Aura-liigassa treenataan kyllä ihan täydet määrät tuolla miehissä, että mun mielestä tää sarja ansaitsee, mitä mä koitan tuoda tästä teille esille, niin tosta pelistä kattokaa Leijona TV, siihen huikea matsi, varsinkin täältä joukkueelta. Niin täällä kunnolla, nää tekee kunnolla hommat. Tää ammattimainen. Me voidaan teidän avulla ja katsojien avulla myös tehdä tästä ammattimaista. Kiitos Reetalle, että pääsit ja olit meidän koekaniinina tässä. Seurattiin Suomea. Kiitos kun tulitte. Nää on innolla oota mitä tulee, mutta se on hienoa työtä myös mitä te teette. Mahtavaa. Mä pikkusen Rikun kanssa puhuttiin playereihin, niin sais vielä sen, että siellä sanoit, että siellä on kova meininki teillä. Ja siitä kauden parhaat hetket lähestyy. Toki pitää aika nyt pelata itse asiassa playereihin. Totta kai. Mutta ei, mikään ei ole, minnekään ei kävellä, mutta ei. Ja ihan mahtava oli päästä oikeesti. Tää oli tosi siisti. Ja tää oli ensimmäinen kerta jonkun toisen joukkueen toimintaa. Ja se, että mä oon jotenkin, en nyt sano yllättynyt, mutta ammattimaista tää on. Täällä oikeesti tehdään hommat silleen, miten niin kuin vaikka tuolla liigassa tai mestiksessä tai... On ja meillä on se tavallaan, ei ole niitä resursseja niin paljon, niin sitten tavallaan, että kuin itse me rakennetaan se kulttuuri vuosi vuodelta, että me halutaan tehdä paremmin, me halutaan, että täällä on paremmat olosuhteet, niin siitä tykkään myös jotain tähän liittyvää. Joo. Mutta tää on varmasti hieno paikka pelata ja sieltä löytyy oikeasti joka sarjassa vähintään 2-3 joukkuetta, niin se on ihan älytön määrä. Niin kiekkoja ennen kaikkea, mä vielä hehkutan, mutta tää naisten joukkue, niin ihan älytön jengi. Mut iso kiitos, jos mä vielä sen mahdollisuuden saa tuolla playoffeissa ja tehdä hommaatte, niin jos pääsee sinne tulla fiilistelemään. Tervetuloa. Tsemppiä vielä loppukäältä. Kiitos paljon. Peli on pelattu, Kiekko Espoo voitti 9-2, Roki naiset, hieno jengi, hyvä vastuksen anto, mutta
on toi Kiekko Espoon pumppu vaan kova. Älyttömän kova jengi, joka on rakennettu oikeasti tekemään töitä. Iso kiitos Kiekko Espoon naiset, että pääsin mukaan seuraamaan teidän pelipäivää. Iso kiitos Reetta Valkjärvi, että suostui olemaan seurattavana. Ja iso kiitos kuvaajalle Jukalle. Jos haluatte ammattitaitoista kuvausta, ottakaa yhteyttä. Tossa on tiedot. Muista tykätä, kommentoi mihin joukkueeseen pitäisi tulla seuraamaan teidän pelipäivää. Ja muista tilata kanava. Iso kiitos, moro!